No niin, huomenta päivää. Se on uusi päivä ja uudet seikkailut. Ja tultiin Udavalavassa niin safarille. Täällä on tämmöset jeeppien kokoontumisajot. Lähdetään kattelemaan, että löytyisikö tuolta norsuja tai jotakin muita vastaavia. Porukka ainakin on. Siitä allekirjoitukset paperiin, että päästään safarille. Hello, good morning. No niin. Aletaan bongailee. Kiikarit ostanut olla. Aurinko on kyllä siistin näköinen täällä. Ihan punainen. Ei varmaan tästä videolta välity. Ei se mitään. Tässä oli niin mahdottomasti ihmisiä pysähyksissä, että onko täällä jotakin krokotiileja vai mitä täällä on? Ei kun tuolla on tommonen buffalo. Everybody's got a water buffalo. Yours is fast but mine is slow. Mikä? Joo. Buffalo. Buffalo soldiers. Jossain tuossa pitäisi olla kuulemma krokotiili. En kyllä tiedä missä se on, mutta right side of the tree? Yes. You can see Under the tree. Under the tree. Okay. Joo, jossain tuossa puun alla on kuulemma krokotiili. Otetaan nyt kuva, katsotaan sitten. Zoomaillaan, että onko siinä. Yeah. Näkyy vaan pulli. Paljon norsuja. Siellä on pikku norsuki. Niin on. Norsun perhe. Niin, onkohan se perhe? Täällä pusketaan. Kuinka monta norsuklippiä voi videolle tulla? Aika monta. Onkohan täällä, On täällä muitakin elukoita. onko täällä muita eläimiä edes koko safarilla kuin näitä norsuja? Ja lintuja. No lintuja tietenkin. Ja meitä ihmisiä. Se on baby. Silloin se katsoi Niin tuolla vieressä on. Oi. Miten pieni. Jalat alle. Hei. Parempi liueta paikalta. When they usually open their tail? When they are offended or something? Okay, yeah. Kansallislintu. Jossakin siellä, mutta missä se on? Sri Lankan kansallislintu. No, katsotaan Googlesta. Siinä kyllä Sri Lankan väritkin. Niin jo. Joo. Se on sellainen lintu. Tuolla myös menee puussa orava. Elikkä paikallisittain Leena. Vai Tintin? Leena se oli. Täytyy kyllä sanoa, että ollaan sen verran pyöritty näitä sorateita täällä ristiin ja ympäri, että alkaa meikäpoika olla ainakin aika sekaisin, että missähän me mennään. Mutta onneksi ei tarvitse itse suunnistaa. Luonto tulee yrittää kovasti, mutta ei saa. Saapa nähdä mitä aamupalaboksista löytyy. Oho, tää on ihan täynnä. Oho, okei. Mä voin ottaa sitä. Tavalliseen tapaan. No niin. Banaani. Siellä on banaani ja leipää. Mitä täällä on? Mä ainakin tän panskan. Mikä se on? Tää on Meillä on, ananas. ollaanko ananas ja kookos? Joukos. Joukos. Joo. Mä otan munan leivän. Joo. Näin. Tää oli kyllä itselle ihan uusi juttu, että täällä Sri Lankassakin
Kato tuosta äkkiä, kun nyt saa vähän. No. Niin, uusi juttu itselle, että täälläkin pääsee safarille. Täällä on tosi paljon näitä safareita. Mä luulin... Ei ole isoin, se Jala on isoin. Niin. Kansallispuisto. Tää on ehkä toiseksi isoin. Joo, mä ajattelin, että nämä safarit niin on enemmän semmonen Afrikan juttu. No nyt se ui tuolla se iso norsu. Ei, niin uinäköi. Mutta löytyy täältäkin. Ja onhan meillä toki Suomessakin porosafareita varmaan. Haskisafareita. Haskisafareita. Ei niitä nyt, on niitä ympäri maailmaa, mutta Wow. tämmöisiä safareita, niin luulin tosiaan, että näitä on vaan Afrikassa. Se alkoi aamu uinnille tuo norsu tulla. Otapa nyt se kärsä täyteen vettä ja tärräytät ilmaa silleen kunnolla. Se syötämässä leipä. Saanko toisen leivän? Oli aika hyvä. En tiedä mitä tässä on, mutta hyvä on. Is this the second biggest safari in Sri Lanka or is the Yala the biggest? Ei se kuulu. Hirveä kyytiä painetta. Kyllä jäisi kakkoseksi, kun ite lähtisi tuonne juoksemaan. Ja tuo krokotiilikin tuossa vaan rantaveessä niin pyörii. Tupa vähän tänne rannempaan, niin sillä että näkyy kunnolla. Niin, toi krokotiili, jos se rantautuisi. Tarvitaan sille munaleipä. Ei näitä saanut syöttää. Se oli säännöissä. Olisi ihmeessä. Munaleipää. Tuossa se nyt on. Niin, mitä piti sanomaan, niin tuolla on jeeppejä on suurimmaksi osaksi ja kyllä tuolta löytyy yksi Hiluxikin. Hilux. Syötkö vielä leipiä? En. Joo, banaani. Kuski tuossa ties kertoa semmoisen pieni knoppitiedon, että uros elefanttia on tämä. Kuulemma elävät ja liikkuvat yleensä nämä miespuoliset niin yksin. Sitten siitä tietää. Sehän on kohta tässä meidän autolla jo. Tuleeko se syömään voikkuleipää? Vai ananasta? Vielä vähän lähemmäs. Sitten tulee kiva. Ei ihan 7200 niin putki riitä tähän hommaan. Tästä on olla semmonen kunnon bazooka mukana, mutta kyllä täällä nyt pärjäillään. Onko tässä nyt joku vastakkainasettelu tulossa, kun tuo norsu on tuossa vasemmalla ja oikealla on noita puhveleita ja tuo ainakin kattoo tuota norsua siihen malliin, että eläpäs tule tänne. Ja on meillä vielä tuo krokotiilikin tuossa Kaislikossa. Kaislikossa suhisee niin sanotusti. Ne muutkin kattelee, että mitäs tuo norsu tänne tulee. Tuo norsukin saattaa katsella tänne, että mitä hittoa ne nuo tuolla. Niin kyllä mä veikkaan, että ne enemmän kattelee, että mitä ne nämä täällä tekee. Meidän tonteilla. Vähän lähelle ton annetaan tulla ton norsun. No antaaka ne tulla. Niinku meitä. Kylläkä ne varmaan. Jotakin ääntä pitää. Haistikohan se sun munavoileivä? Mitä teki? Haistikohan se sun munavoileivä? Se tuli tänne. Sillä on tuossa kärsässä tommonen keppi, millä se rapsuttaa itse. Onko tää vettyinen? Löydettiin järvi. Taisi tässä olla toinenkin syy, miksi me tänne tultiin. Kun Niin tais. kaverilla on rengaspuhki. Vanha kunnon flat tire. DNF. No ei se mitään, nyt on meidän vararengas annettu niille, niin sitten kun meillä puhkee, niin meillä ei ole rengasta. Nice.
Se milloin sen jotain tekee, kaatuu kärstolleen.